Hyvää iltaa. Tänään jotain erilaista. Pitkästä aikaa VR-video, mutta lupaan, että ei ole niin vomit-comit kokemus kuin aikaisemmin, koska minä ajan autoa, niin kuin näkee. Tuossa on minun valjaani. Tuossa on minun valikkoni. Ajamme Indycaria ovaalilla. Ja ovaaliajo on asia, joka minua on kiehtonut aika paljonkin viime vuosina, koska siinä on ihan omat hienoutensa ja erikoisuutensa ja systeeminsä verrattuna tällaiseen eurooppalaisempaan tottuneeseen formula-ajoon. Ja minä olen paalupaikalla, mikä on näppärää, että minä kontrolloin aktiviteetteja. Mä en ole koskaan aikaisemmin ollut paalupaikalla, niin mä en osaa oikein ylläpitää tätä vauhtia näin. Olemme Daytonassa, missä käsittääkseni itse asiassa ei oikeassa elämässä tällä hetkellä ajeta Indycaria, mutta tää on kivan äärimmäinen rata. Ja tosiaan, minä katson asioita kolmiulotteisesti VR-kypärän läpi. Onko mä ihan nopeusrajoituksen sisällä on? Ja vauhdit tulee olemaan aika hurja. Grafiikat ei tule olemaan aivan valtavan ihmeellisiä, koska mun koneessa ei riitä tehot kaikkeen maailman hienouksiin. Mutta toivoakseni kaikki menee ihan hyvin. Peli on muuten Project Cars 2, sitä en maininnutkaan. Ja tekoäly on aika dorkaa, suoraan sanoen. Mä luulen, että mä tuun rysäyttämään siihen, että toi dorkailee toi tekoäly, mutta toivottavasti saadaan hyviä kierroksia. Nyt tullaan starttiin ja tämä on niin sanottu rolling start, joten laitetaan ykkösvaihde. Manuaalivaihteet. Oikeassa elämässä mä en osaa, enkä itse asiassa mitenkään muutenkaan osaa vaihdeautolla, mutta ovaalilla pitää ehdottomasti ajaa manuaalisti. Menoks. Jaha. Sain jonkinlaisen rangaistuksen, mutta koitetaan olla välittämättä. Drive-thru, voi helvetti. No, otetaan se jossain vaiheessa, kun se on käytännöllistä meille. Ja tosiaan ovaalia, jossa ajattelisin, että sehän on tosi tylsää ja yksinkertaista, sitä vaan mennään kaasupohjassa ympyrään, mutta se ei todellakaan ole niin. Ja itse asiassa vaihteiden hallinta on avain mahdollisimman nopeaan vauhtiin. Ja tässä päästään siihen, että suorilla nostetaan viidenteen, joskus jopa kuudenteen vaihteeseen, ja kun tullaan mutkaan, niin tiputetaan neljänteen, koska siinä mutkassa noi kierrokset aina tipahtaa sen verran, että jos sitä ei vaihda, niin meidän vauhti tulee laskemaan ihan kauheasti. Ja mä en ihan hirveän nappiin sitä itse asiassa tuossa äskeisessä mutkassa saanut, koska meidän vauhti tipahti aika paljon. Nyt mennään vasta 360. Ja nyt mä mokasin sen taas. Heti tipahti 330, joka on aika merkittävä ero tällaisessa kilpailussa 30 kilometriä tunnissa. Se on sellainen, että sitä ei mielellään ihan noin vaan anna pois. Ai ja mun täytyy ottaa toi rangaistus nyt tällä kierroksella. No, ei sitten auta muuta. Project Car 2 on mainio ja erityisen mehevää tässä on kyllä äänet, täytyy sanoa, jopa niin paljon, että mua joskus vähän hävettää pelata tätä iltasaikaan, kun täältä tulee näin
orjia ääniä ja nyt jätetään jarrutukset. Penalized for speeding in the pit lane. Uusi yritys. Restart session, yes, yes. No, okei, okay. Se oli vasta treeni, kun mä en ole koskaan aikaisemmin ollut paalulla. Aina äärimmäisen fiksu idea ruveta tekemään niin kuin asioita ekaa kertaa striimissä, kun, tai siis ei tämä ole striimi, tämä on tallenne justiinsa tämän takia, koska nyt mä huolehdin vähän tarkemmin siitä, että pysytään, se on jotain 74 mailia. Pitäisi ehkä kääntää tästä kaikki jenkiformaatteihin noi nopeudet, koska se kertoo, jos tota noin ajaa näitä, niin se on huomattavasti avuliempia. Project Cars 2 on vähän niin kuin kahta koulukuntaa, että onko tämä enemmän Simcade vai niin kuin tosi simulaattori, mutta kyllä tämä, niin kuin, sanotaan, että tässä on ajaminen sen verran vaikeaa, että kyllä mä lasken tämän simulaattoriksi. Mä en tiedä, onko se ehkä ihan niin kuin se paras mahdollinen mittari sille, mutta tota, noin se on nyt se mittari, mitä mä käytän, koska se on minulle ehkä relevantein. Peilitoimia voi tälleen nojata katsomaan. Sitten mitä ei voi tehdä oikeassa autossa, niin on tämä, että vilasee, että hei, onko etusiipi vielä tallessa? On, hyvä. Joo. Ensin taas mokata tämän homman ihan tosissahan. Ja mitä isommalla vaihteella me tässä vaiheessa mennään, niin sitä enemmän me säästetään polttoainetta siinä, kun moottori on pienemmillä kierroksilla. Eli tässä mennään 120 vaan tosiaan tälleen. Eihän tämä ole vielä vauhti eikä mikään. Prepare for race start. I shall. Nyt mä en halunnut toistaa samaa mokaa, niin mä mokasin tän ihan muuten. Paska startti. Oh well. Mutta ei menetetty kuin yksi paikka, koska mä vahingossa blokkasin kaikkia tuolta takaa. Mikä oikeassa elämässä olisi erittäin paheksuttavaa ja ikävää, mutta tosi nopeasti me päästiin. Hei! Hei! Jumalauta! Wow! Päästetään vähän tää ei oo NASCAR, ei kannata mennä kahden ryppäissä. Morjens! Clear! En puhu niin paljon kuin mä keskityn, mutta ollaan saamassa hyvää kaulaa. Mä voin ruveta etsiä vähän, että mistä me päästään, millä linjalla päästään kaikkein sulavammin noi käännökset, koska se kertoo aika paljon siitä, että mikä säästää renkaita eniten, koska tässä ikävä kyllä tässä ei taida olla kauhean hyvin mallinnettu noita keltaisia lippuja, koska muuten ei tarvitsisi miettiä ihan sitä niin paljon, mutta täällä joskus rytisee ja rymisee ja silti ei tule keltaisia lippuja, mikä itse asiassa on sinänsä sääli, että kauhean usein sitten menee jonkun rymäkän mukana ihan vaan sen takia, kun getting too close for comfort. Tää on
tää on ovaaliajoa, ei tällä voi nyt kauhean pitkälle päästä. Paitsi mä ajan koko ajan parasta sektoria, tai parasta kierrosaikaa tähän asti. Mut se tietysti mikä on sellaiseen... semmoiseen niin kuin rata-ajoon verrattuna tämän etu on se, ettei ainakaan kauheasti tarvi opetella sitä rataa, vaikka itse asiassa tässäkin täytyy enemmän kuin ehkä mitä saattaisi äkiseltään ajatella, koska se miten tulee mutkaan, miten lähtee mutkasta, mitä linjaa tota mutkaa ylipäätään kulkee, niin ne on kaikki hyvinkin olennaisia, että tässä voi mennä niin kuin ihan tuota keltaviivaa alaten tai sitten tuolla ylhäällä tai sitten keskilinjaa ja usein mitä pidemmälle sitä menee, niin sitä paremmin se keskilinja toimii. Tai oikeastaan voisi sanoa, että sitä ylemmäs. Gap up to second. Joo, toi ei todellakaan tiedä, miten ovaaliajo toimii. En myöskään minä tuossa vaiheessa, kun mä keskityin kinastelemaan tuon kanssa, enkä siihen, että miten mä tuun tähän mutkaan. Täytyy ehkä nostaa tuota tekoälyn vaikeustasoa kuitenkin korkeammalle, kun meillä taitaa olla aika naurettava kaula jo edelliseen. Oikeesti tosiaan Daytonassa ei tällä hetkellä taideta noita IndyCar-ajoja tehdä, koska tää kulma on niin kova, että nämä autot kulkee, no, tollaista ihan naurettavaa nopeutta. Niin se johtuu siitä, että G-voimat, mitä tuossa tulee käännöksessä, on niin kovat, että jengiltä menee taju. Ja 90-luvulla jouduttiin yksi, silloin se oli kartsarjan kilpailu Texasissa. Se jouduttiin perumaan sen takia, että ne kuskit ei pystynyt handlaamaan niitä G-voimia. Ja siis se ei johtunut siitä, että onpas nössöjä kuskeja, vaan siellä oli sitten... Mä oon nähnyt sen lähetyksen, mikä se löytyy YouTubesta, se on ihan mielenkiintoinen. Lähetys ylipäätään se siitä, että mikä sitten lähetettiin parikymmentä minuuttia sen kisan sijasta, niin siinä oli astronautti, joka on entinen hävittäjälentäjä, niin puhui niistä G-voimista, mitä ne ajajat koki ja sanoi, että joo, että en mäkään handlais. Että joo, se on kokenut paljon voimakkaampia G-voimia, mutta paljon lyhyempiä aikoja kerrallaan, kun tässä ollaan tässä mutkassa oikeastaan aika kauan. Ja sitten niin kuin suhteessa, ja sitten oho, nyt mä käänsin vaihdetta ihan liian aikaisin, me menetetään vähän vauhtia siinä. Vaihdoin vaihdetta, käänsin vaihdetta, ei semmoinen ole mikään juttu. Ja tässä ollaan suhteessa niin kuin manöövereihin, ollaan tosi pitkä aika tuossa mutkassa, ja sitten ei ole yhtään tarpeeksi pitkä aika näillä suorilla, että kroppa ehtisi palautua. Että hävittäjälentäjätkään ei voi koko ajan olla siinä kaikkein hurjimmassa manööverissä. Mennään muuten 80 kierrosta, mikä taitaa tarkoittaa sitä, että jossain vaiheessa täytyy tehdä varikkopysähdys, koska nyt meillä on polttoainetta enää 46, ja mä luulen, että meillä on enemmän kuin 46 vielä jäljellä näitä kierroksia. Joskin mä en ole ihan varma, mä en näe mistään, millä kierroksella me ollaan, ja mä en oikein voi kysyäkään keltä. Onks joku laskenut? Laittakaa kommentti YouTubeen. Hehe. Mut joo, pitkästä aikaa on tullut käytettyä tätä VR-kypärää just nimenomaan tämän Project Carsin kanssa, kun se on vähän jäänyt viime aikoina. Et sitten seuraavan kerran tulee varmaan kokeiltua enemmän, kun tulee Explainista tulee
11.2, jossa tulee natiivi VR-tuki. Joskin siinä tulee just se, että tämä resoluutio, mikä näissä on, suhteessa siihen, kuinka lähellä kuinka lähelle silmiä nämä tulee, sitä ei ne niinku isoissa jäteissä ne infonäyttäjien ja mittarien lukeminen on liian vaikeaa, vaikka itse asiassa tässä on suurempi resoluutio kuin tuossa mun näytössä. Ja on sinänsä hassua, että jos tässä on isompi resoluutio, niin minkä takia tätä on vaikeampi tai tuntuu niin paljon pienemmältä ja miksi tätä on niin paljon vaikeampi katsoa. Ja se on just se, että kun ne on niin saakelin lähellä, että sehän on tulos nyt se joku uusi 8K-virtuaalikypärä, mutta se kyllä tulee tarvitsemaan niin järjettömästi hevosvoimia tietokoneelta. Sinänsä mä oon ollut tosi yllättynyt, että tämä vaivo on toiminut ihan ok munkin tällä koneella, kun silloin puhuttiin siitä, että jengin täytyy ostaa uusi tietokone, että ylipäätään saa virtuaalitodellisuuden toimimaan, ja tämä on kuitenkin jo useamman vuoden vanha tietokone. Kyllähän se vaan sinnikkäästi siellä takana on, ihan niin kuin mä ajattaisin kilpaa tai jotain. Olisiko se tosi hyödyllistä tietää, monesko kierros tää on, mutta edelleenkin tää alin kaista tuntuu toimivan ihan jees. Oi. Pieni hipasu seinä. Onneksi vaan pieni hipasu, koska muuten oltais pulassa. Itse asiassa ne täytyy vähän seurata. Saattaa olla, että me ollaan pulassa muutenkin. Ei, kyllä me taidetaan. Tais selvitä säikähdyksellä. Kokeilen keskilinjaa kauhean kuoppasta. Oho. Ei sillä kyllä ole ketään. Kokeilen edelleen keskikaistaa. Mä luulen, että tässä on kyllä se säästetty jonnin verran noita. Wow! Hui! Se väisti samaan suuntaan kuin mihin mä väistin sitä. Keskikaistalla saisi kyllä varmaan vähän säästettyä renkaita, kun ei. Mutta toisaalta tää ei ole ollenkaan yhtä nopea. Okei. Okay. Ei se ollut loikkoa ketään mun sisäpuolella. Miksi mun täytyy stay high? What? You're leading by three seconds. No joo. Oikeustaso todellakin on ovaali ajoamiseen liian alhainen, koska kukaan ei johda ovaali ajossa 3 sekuntia oikeassa elämässä. Se on puhdas mahdottomuus. Uh-huh. Good to know. No kokeillaan sitä ylintä linjaa. Toivottavasti vältetään seinä. Ei, mä menen keskilinjaan. Mä en uskaltanut mennä sinne. No, mut ei täällä ollut mitään hazardia. Joo, toikin vaatisi kyllä. Ylipäätään tämän pelin tekoäly kaipaisi paljon hienosäätöä. Noi koneajajat on ihan dorkia ja toi spotteri ei
tosiaan ole kauhean... Niin sä sanot joka kierroksella, nyt mä en tiedä, että onko siellä oikeasti joku hazard vai onko tää vain joku juttu. Oh! What are you doing? Meidän ei todellakaan olisi pitänyt koskettaa ja nyt täytyy taas toivoa, että säästä. Se oli vaan pikku näpäytys. Joo, kyllä mä edelleen on vauhdit ihan ok. Mun ratti on G27, jos kun miettii, että saattaa jopa mikrofonin kautta kuulua se, kun toi rytisee. Niin muuten äänenlaatu ei ole niin hyvä kuin tavallisesti, koska mä käytän tätä Viven omaa, tai Vivin omaa mikrofonia. Sulla on dorka toi, tässä kakkosmutkassa on toi... Niin se sanoi joka kerta, että kakkosmutkassa on toi dorka yksittäinen pyörä. Jos et ole huomannut sitä, niin katsokaapa seuraavalla kerralla tuolla pohjalla. Oh. Oh, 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 oh. Mä en olisi halunnut jarruttaa noin paljon. Mut se on parempi optio kuin se, että rysäyttää niiden perälosterin. Se on nimittäin tapahtunut mulle aika monta kertaa ennen kuin mä oon oppinut selviä hengissä näillä ovaaleilla. Joo. No, aikooko se päästää mut ohi vai ei? Heti kun mä aloin mennä sen sisäpuolelle, niin se se tuli mun eteen. Hei! Jumaliste! Se poissa! Se poissa! Se poissa! Noiden pitäisi kyllä siirtyä mun tieltä pois, eikä toisinpäin. Niin se menisi oikeassa elämässä. Mutta oikeassa elämässä mä olisin kuollut tätä treenatessa, joten siinä mielessä mä oon ehkä ihan tyytyväinen, että tää on simulaatio eikä oikea elämä. Tässä tulee kyllä hyvä vauhdin tuntu tässä VR:ssä, täytyy sanoa. Ihan toisella tavalla kuin jos kattois näyttöä. Sä sanot joka kerta, että stay up, mutta... Mä en usko sua enää. Mitä sitten, kun mun oikeesti täytyy stay up? Ja sit mä en usko sua. Mikäs meidän 16 kierrosta bensaa jäljellä? Olispa kiva tietää, että riittääks. Wow! Kuten sanottu, keltaiset liput olis aika kiva esimerkiksi tollasten pyörien. Mut ilmeisesti noi ei aiheuta vahinkoa, mikä se nyt ei tietysti ole kauhean realistista. Teisköhän mun nyt kuitenkin käydä varikolla varmuuden vuoksi, niin ei nyt käy silleen, että mä torkasti mun loppuu löpö justiinsa ennen. Justiinsa ennen kuin tullaan, ollaan tulossa maaliin. Okei. No, me jouduttiin nyt hiljentää joka tapauksessa niin paljon, että saman tien voi mennä varikollekin. Mä oon tosi huono meneen varikolle. Mutta ainakin mietin jarrutuksen viime hetkeen, mikä on etevä. Sä oot vähän väärässä asennossa, hei. Ai, sieltä puuttuu pyöräkin. No. Eipä siinä sit mitään. Hei, missä on... Ai, saakeli, mä unohdin pyytää ton... Ei ne tietenkään odota mua, jos mä en sano niille, että mä oon tulossa.
Whoops. Oliko vähän niinku ääliötä? Mä myöskään tiedän mikä mun sijoitus on. Toisaalta se on, sekin on realismia, että semmoista tietoa nyt vaan ei oo. Mut nyt mä oon niinku silleen, että okei. Toi oli ääliötä. Jätetäänkö vahingot siihen vai pitäisikö mun ihan oikeesti käydä siellä? Tän olisi tietysti voinut korjata sillä, että jos mä olisin ylipäätään käynyt tai kattonut ennen kuin me lähdettiin liikkeelle. Teillä on se luksus, että se luksus, että te voitte katsoa videon alusta, että paljon siellä olikaan sitä löpöä. No, otetaan treenauksen kannalta. Mä menen nyt sitten, ja tällä kertaa mä oikeesti pyydän kans sitä. Wow. Nyt mä sähläsin sen siihen, kun mä ihmettelin, mikä toi oli toi ääni, kun ei mulla tullut tollaista Problem with the Radio -juttua aikaisemmin. No nyt siellä pitäisi jopa olla jengiä. Where is my crew? What the fuck? Mä pyysin sitä. Voi jumpe. Miettikö te oikeesti tämmöstä vauhtia täällä? Hei! Ui, saatana! No niin, sinne meni sitten etusiipi. Minkä takia se pysähtyi kesken kaiken? Enkö mä sit oikeesti... Meniks mä vaan valikois tohon kohdalle ja mä... Kyllä mä taisin olla niin ääliö, että mä en sitten... Mä menin siihen kohdalle, mutta mä en painannut sitä, kun siinä tapahtui niin paljon kaikkia hämmentäviä asioita ja nyt... Joku vois vaikka päätellä, että mä en ole ihan hirveen hyvä tässä. Nyt sitten... Car management... Go back, race strategy... Okei, no ehkä mä vaan... Ei, mitä toi auto tekee tossa tiellä? Mikä mun sijoitus on? Näkyykö sitä missä? Ei? Repair menee noin hitaasti. Okei, no. En mä ainakaan voittanut. Moi. Onks chillii, hä? Kannattaako seisoo siinä, mitä? Sieltä voi tulla vaikka kuinka monta autoa. Hei. Musta tuntuu, että toi ei olisi oikeasti edes sallittua. Te ootte paljon fiksumpia. Ja nyt muuten tapahtuu tää VR-ilmiö. Mä nostin käden niinku silleen, että mä elehdin noille, että hei. Ja sit mä ihmettelin, että miksi mun käsi ei näy? Niin joo, mä en oo oikeesti täällä. Moneskohan mä oon? Mutta ainakin nyt saatiin tietää, että meidän oikeastikin olisi pitänyt pysähtyä, koska tässä on vaan 70... vaan 70... kierrokseen noita... löpöä, mutta... Se kaikki muun dorkailu olisi siitä voinut vaikka jättää pois. Fast car approaching. Mä oon kuitenkin sitä nopeampi. Mut joo,
En mä usko, että me viimeisiä ollaan, mutta varmaan niillä pakeilla. Mä en tiedä, mikä tää on nyt tää hazard, minkä se on keksinyt, että tässä mukaan oikeesti on, mutta... No? Two laps down. Mä en kyllä saa niitä takaisin, koska me oltiin about 60 kierrosta, niin mulla on parikymmentä kierrosta jäljellä, niillä on paljon vähemmän. Joten mä en tuu saamaan niitä kahta kierrosta takaisin. Oh well. Sekin itse asiassa kuuluu olennaisesti ovaaliajoon, että nämä kierrokset on aika olennaisia. Mutta itseäni voin syyttää niistä ylimääräisistä kerroista tuolla varikko vielä, mutta se niin kuin jarrutus keskellä ovaalia taas sitten ei ollut mun. Siitä en ota. Siis se, kun mun edellä se tyyppi yhtäkkiä vaan jarrutti ja sinun on silleen, että en mä ehdi reagoida. Ei mitään jakoa. Niin. I've heard this before. Ja nyt et... Mä olin silleen, että et taatusti laitan niinku tota väylää umpeen just kun mä oon tulossa. Sitäkin näin joskus tekee. Ei vai, tapahtukohan siinä muuten niin, että kun se sanoi, kun mä olin tulossa, että hang on, there's a problem with the radio, niin ehkä mä painoinkin sitä nappia, mutta se tieto vaan ei mennyt niille perille asti. Sekin on mahdollista. Täytyy katsoa siitä videosta itsekin myöhemmin. No, nyt sitten vaan ajellaan, koska ei meillä ole mitään jakoa sijoittua hyvin, mutta sekin on ihan... opettavaista ei hienoa. Toi rengas kyllä on vähän silleen... Siitä se ei niinku varota. Se varoittaa kyllä jostain kuvitteellisesta ongelmasta täällä, mutta toi, että jos on rengas keskellä tietä, niin se on ihan fine. Se joskus mä oon tai pari kertaa joutunut vahingossa oikein kunnon törminkin VR-kypärä päässä, niin se on kyllä se se kokemus, kun tää auto vaan kieppuu ympärillä ja menee, niin se on aika silleen, että joo. Mä ihan mielelläni en ollut oikeesti kyydissä, ja vaikka mä en oikeesti kyydissä, niin mä ihan mielellään vältän ne sellaiset, koska se tuntuu vähän silleen, ei nyt häijyllä tavalla, mutta se tuntuu silleen vinkeeltä. Wow. Sitten voisi taas vaikka vähän keskittyä ajamiseen, niin... Täytyy sanoa, että mun keskittyminen kyllä herpaantuu aika pahasti nyt, kun tietää, että ei ole mitään jakoa kärkimeininkeihin muutenkaan. Onneksi ei laske noita, jos törmäilee tohon renkaaseen näissä tilanteissa, kun se olisi aika epäreilua silloin, kun ne ei... Tää peli ei putsaa niitä vielä. Joko keltaiset liput tai sitten vaan häviää, mutta ei silleen, että ne vaan jää siihen. Mielestäni huonoin mahdollinen optio. Joo, sieltä on joku tulossa. Moi! Oh. Antaa mennä vaan. Mä en nyt kuitenkaan pysty mitenkään
En mitenkään ole. Wow! Wow, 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 wow! Taas! I did notice! Minkä takia se pysähtyi taas keskelle tietä? Fuck off! Ja tietysti just silleen, että ei mitään toivoakaan, että mä pääsisin takaisin. Onks mulla toinen takapyörä? Minkä takia se vaan pysähtyi keskelle tietä? Se on vaarallista, hyvin vaarallista. Ei ole kivaa moinen. No, ei maha mitään. Tässä oli tämä kilpailu. Ja tää oli lap 36. P14, lap 36. Ai, tää oli vasta kierros 36. Riestas, mä ajattelin, että tää olisi jotain niinku... ainakin 50. Wow. Oh well. No. Heilutetaan yleisölle kättä. Ai niin, mut ei mulla ole kättä. Ah! Tossa ei oikeesti formulaa, mitä tää on?